Tuo oli hyvä huomio Jäniltä, koska esimerkiksi tuo kakku tuossa, niin, missä Elvis mallikkaasti soittaa kitaraa, niin jätetään se korkkaamatta ihan viimetteeksi, eli hoidetaan vaikka nämä 3 tästä alta pois ensiksi. Ei muuta. Kuten huomasin, tämä oli ihan aiheellinen keskeinen. Kenenkään imagea on hoidettu yhtä hyvin kuin Elvis Presley. Ei kenenkään. Ja se johtuu näistä ihmistä, jotka istuu täällä sekä toimituskunnastakin. Katsellaan kameralla. Juu, no vaikka ja toisiimme ja kameraa ja niin poispäin. Niin onneksi olkoon ja kiitoksia kaikista näistä kärsimysvuosista. Minä